viestiä joku alasti laittanut ja tästä puuttuu vielä, että kesken aktin. Thank you.
mikä miksaus. Rakkaat ystävät! Mä oon täysin sanaton. Biisilistat osuudessa djorgan.fi kautta radio. Aivan käsittämätön paketti. Iso kiitos, Hapankorpi. Hyvä tänään, Rovaniemen Lauri toimitaan Gareth Wilson!
kimppuun. Tällä viisellä omalla kohdalla oli vuosi 21 pyörätti käyntiin löydetty, niin se loistava transisoitulista Ruumenista. Jaetaan täällä loistava kappale siis eteenpäin.
Kaukaiselta Made Jorjen kanssa vielä parikymmentä minuuttia tähän roskaamaan saunin äärellä. Viitilista postessa meijorjon.fi kautta radio. Kärkkylän Sami toimittaa mä äskeisen Deep Water Stephanie Nature of Your Mind jälkeen, johon tuli siis Samilta Ratsulta ja tätä Lesanilta Kärkkylästä. Samit perkele. Time is an illusion.
mikä vitun lopetus Jeesus on. Ei oo Jeesus, tää on tappanut mikään!